Nyt on vielä 1, 2, 3 aata. Kyllä, ja 3 aata, eli A-studion luottoluokitus annetaan tällä viikolla Talvivaaran toimitusjohtaja Harri Natuselle. Hän saa sen naivista lapsen uskosta. Niin se oli 3. kerta. Sama allas. Yllättikö vuoto? No kyllä se yllätti joka tapauksessa, että tämä oli täys yllätys. Meille ei ihan luonnollistikaan oltu pystytty varautumaan tämmöiseen tapahtumaan. Ette pystyneet varautumaan. Mitä jos tulee 4. kerta? No 4. kertaa ei tule. Se oli varma tieto se. Ei tule.